Jesua ilmestyy Torassa. Tämän viikon Tora-osa on nimeltään Kitisa, joka tarkoittaa kun lasket. Sarja Jesua ilmestyy Torassa on tehty Shabbat Shalom Raamatun opetussarjan pohjalta. Lisää tietoa saat videon ohjekentässä. Silmäni vuotavat kyynelvirtoja, kun sinun opetustasi ei noudateta. Luemme ensin seuraavan Raamatun kohdan, jotta tiedämme, mistä puhumme tässä osassa. Sitten Herra laskeutui alas pilvessä, asettui vuoren huipulle Mooseksen läheisyyteen ja lausui Herran nimen. Herra kulki Mooseksen editse ja huusi, Herra, Herra, on laupias ja armahtavainen Jumala, pitkämielinen ja täynnä armoa ja totuutta. Hän pysyy armollisena tuhansille ja antaa anteeksi pahat teot, rikkomukset ja synnit. Hän ei kuitenkaan jätä rankaisematta, vaan vaatii lapset ja lastenlapset tilille isien pahoista teoista, aina kolmanteen ja neljänteen polveen saakka. Viikon Tora-osa sisältää jakeita, joista on tullut eräänlainen uskontunnustus juutalaisuudessa, ja jotka kuvaavat, millainen Jumala on. Näitä jakeita kutsutaan yleensä Jumalan 13 ominaisuudeksi. Tutkimme tätä kohtaa ja näemme, mitä se merkitsi Moosekselle ja hänen sukupolvelleen, ja mitä se merkitsee meille. Jatkuvan teemamme mukaisesti tulemme myös näkemään, mitä tietoa nämä 13 ominaisuutta antavat Messiaasta. Katsotaan seuraavia asioita. Ilmestys Moosekselle. Ilmestys Messiaasta. Ilmestys meille. Miksi tämä ilmestys annettiin Moosekselle? Me kaikki koemme, että elämässämme on ylä- ja alamäkiä. Ja tämä oli jotain, mitä jopa Mooseksen täytyi kokea. Kokemukset Siinain vuorella olivat hyvin paljon ylämäen kokemus Moosekselle. Hän oli ollut Herran luona 40 vuorokautta ja sai ensimmäisen Tora-opetuksen, joka käsitteli muun muassa 10 käskyä, ilmestysmajaa ja pappeutta. Kun Herra oli lakannut puhumasta Mooseksen kanssa Siinain vuorella, hän antoi Moosekselle 2 todistuksen taulua, kivitaulua, jotka oli kirjoitettu Jumalan sormella. Sillä välin Israelin kansa oli tullut kärsimättömäksi odottaessaan, ja he kokoontuivat Aaronin ympärille ja pyysivät, nouse ja tee meille Jumala, joka käy edellämme, sillä me emme tiedä, mitä on tapahtunut Moosekselle, tälle miehelle, joka johdatti meidät Egyptin maasta. Toinen Mooseksen kirja 32.1. Mutta Mooses laskeutui ylämäeltä Herran kanssa, kun hänen kansansa oli kadonnut epäjumalan palvelukseen syvyyden alamäkeen. He olivat tehneet erittäin vakavan synnin ja ansaitsivat rangaistuksen. Mutta Jumala kuitenkin kuuli Mooseksen esirukouksen kansansa puolesta ja säästi heidän henkensä. Toinen Mooseksen kirja 32.11-14. Oikaisusuunnitelmassa, jonka Herra laati ihmisten keskuudessa syntyneen vakavan tilanteen ratkaisemiseksi, voimme nähdä 4 erilaista vaihetta. Hän koetteli johtajaa. Toinen Mooseksen kirja 32.7-17. Hän rankaisi kapinallisia. Toinen Mooseksen kirja 32.26-35. Hän puhui Moosekselle ilmestysmajassa. Toinen Mooseksen kirja 33.7-11. Ja 4. askel on Jumalan 13 ominaisuutta. Lopullisena tavoitteena oli saada ihmiset ymmärtämään, että heidän Jumalansa todella on se, joka hän on. Ja siitä syystä heille annettiin tämä valtava esitys Jumalan olemuksesta. Ihmiset oppisivat, että heidän Jumalansa ja tuon kullasta tehdyn Jumalan välillä oli valtava ero.
Tämä ilmestys auttoi heitä myös näkemään sen anteeksiannon laajuuden, jonka Herra antaa niille, jotka todella katuvat ja tekevät parannuksen. He saivat myös oppia, millainen Herra on, ja että he voivat turvallisesti luottaa häneen. Lopuksi tämä ilmestys tarjosi lähtökohdan, josta he saattoivat tunnistaa Messiaan. Nyt kun olemme nähneet tämän tekstin taustaa, voimme tarkastella lähemmin tekstin sisältöä. Opimme lisää Jumalan luonteesta samalla kun saamme paremman käsityksen Messian ominaisuuksista. Rabbit ovat laittaneet tämän tekstin päälle otsikon 13 ominaisuutta. Siksi aloitamme 13 ominaisuuden tarkastelun katsomalla nimeä Herra, joka toistuu 2 kertaa. Tässä jakeessa on 2 erilaista Jumalan nimeä, JHWH ja El. JHWH eli Herra on rabbien mukaan Jumalan pyhin nimi. Tämän nimen sai lausua vain kerran vuodessa, Jom Kippurin eli sovituspäivän aikana. Ja ainoastaan ylipappi sai lausua sen. Sanan merkitys on kuitenkin erittäin tärkeä. Jotkut uskovat, että Herran nimi on rakkauden ilmaus, sekä ennen syntiä että sen jälkeen. Tapahtuva muutos ei tapahdu Jumalan sydämessä, vaan syntisen sydämessä. Mutta nimi kertoo enemmän kuin siitä, se kertoo liittorakkaudesta. Jumala, joka antoi lupaukset Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille, on se, joka täyttää ne. JHWH korostaa siten Jumalan rakkautta niitä kohtaan, jotka tekevät henkilökohtaisen liiton hänen kanssaan. Näemme tässä, että Herra kertoi Israelille jälleen, että huolimatta heidän uskottomuudestaan, hän on aina uskollinen ja täyttää heille antamansa lupaukset. Hän antoi tämän vakuutuksen, koska hän on uskollinen Jumala, koska hän haluaa vuodattaa rakkautensa kansansa ylle. Rabbit uskovat, että kaksinkertainen sana Herra korostaa, että nimi JHWH opettaa Jumalan ajattomuutta, koska se koostuu hebreankielisestä verbistä olla, ja joka puhuu menneestä ajasta, nykyajasta ja tulevasta ajasta. Tässä nähdään Jumalan 2 ensimmäistä ominaisuutta. Ensimmäinen on se, että Jumala on armollinen ennen kuin ihminen tekee syntiä, vaikka hän tietää, että syntiä tullaan tekemään. Toinen ominaisuus korostaa, että Jumala on armollinen senkin jälkeen, kun synti on tehty, antamalla syntiselle aikaa katua ja hyväksymällä hänen katumuksensa, vaikka se ehkä olisikin epätäydellistä. Uudelleen ja uudelleen voimme lukea Raamatusta Jumalan ikuisesta rakkaudesta kansansa ja erityisesti niitä kohtaan, joiden kanssa hän on tehnyt henkilökohtaisen liiton. Jo ennen maailman perustamista hän valitsi meidät Kristuksessa olemaan pyhiä ja nuhteettomia hänen edessään. Rakkaudessaan hän jo edeltä määräsi meidät yhteyteensä omiksi lapsiksi Jeesuksen Kristuksen kautta oman hyvän tahtonsa mukaan. Näemme tässä, että Jumala rakasti kansansa jo ennen maailman perustamista. Ja lisäksi Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus Messias kuoli meidän sijastamme, kun me vielä olimme syntisiä. Roomalaiskirje 5:8. Roomalaiskirje puhuu tässä Jumalan nykyisestä rakkaudesta meitä kohtaan. Koska olemme nähneet Jumalan liittorakkauden kansansa kohtaan sekä menneisyydessä että nykyisyydessä, niin näemme sen kuuluvan myös tulevaisuuteen. Paavali sanoi seuraavasti. Olen näet varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, eivät enkelit eivätkä henkivallat, ei mikään nykyinen eikä mikään tuleva, eivät voimat, ei korkeus, ei syvyys eikä mikään muu luotu, voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, Messias Jesuassa, meidän Herrassamme.
Kolmas ominaisuus löytyy näissä säkeissä mainitusta toisesta Jumalan nimestä, joka on El. Tämä on ehkä yleisin Jumalan nimi Raamatussa. Sitä käytetään usein monikkomuodossa Elohim tai yhdessä muiden sanojen, kuten El Shaddain kanssa. Hertz määrittelee tämän sanan seuraavalla tavalla. Universumin kaikkivaltias Herra, joka hallitsee luontoa ja ihmiskuntaa. Otskrol Maksor on samaa mieltä, mutta lisää. El merkitsee Jumalaa hallitsijana ja kaikkivaltiana. Tästä pelottavasta voimasta huolimatta, hän istuu armon valtaistuimella, aina halukkaana osoittamaan armoa. Huomaa, että Otskrol Maksor puhuu Jumalasta, joka istuu armon valtaistuimella. Hebrealaiskirjassa sanotaan, että Messias istuu armon valtaistuimella. Tekstissä hänet kuvataan meidän ylimmäisenä pappina, jonka kautta meillä on pääsy Jumalan luo, jotta voimme käydä rohkeasti armon valtaistuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Hebrealaiskirja 4 ja 16. Neljäs ominaisuus on rahum, tai armollinen. Rabbi Munk sanoi, että armo merkitsee myötätuntoa niitä kohtaan, jotka kärsivät fyysisesti tai henkisesti. Voimme nähdä tässä kuvan Jumalasta äitinä, joka valvoo niitä lapsia, jotka hän on synnyttänyt. Hän osoittaa rajatonta myötätuntoa meitä ja kärsimyksiämme ja vaikeuksiamme kohtaan. Tämä myötätunto hänen kansansa kohtaan tulee syvältä Jumalan sisimmästä. Kun katsomme Jesuaa, on olemassa lukemattomia esimerkkejä Jumalan myötätunnosta ja armosta hänen kauttaan. Samalla tavalla kuin Jumala tunsi myötätuntoa eksynyttä Israelia kohtaan, niin Jesua tunsi aikansa Israelia kohtaan. Jeesus kulki kaikissa kaupungeissa ja kylissä, opetti niiden synagogissa. Kun hän näki kansanjoukot, hänen tuli sääli, sillä ihmiset olivat nääntyneitä ja hyljättyjä kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Viides ominaisuus on laupias, eli hyväntahtoinen. Hyväntahtoisuuteen kuuluu laupeuden tarjoaminen, odottamatta mitään vastineeksi. Ei edes syntisen omia ansioita tai hyviä tekoja. Tämä on mielenkiintoinen määritelmä, koska se on täysin yhdenmukainen sen kanssa, miten Uudessa testamentissa käytetään sanaa laupeus. Laupeus liittyy kaikkeen sellaiseen, joka annetaan vapaasti ja ilmaiseksi Jumalalta, joka on laupias ja armosta rikas. Israel ei ansainnut, että Jumala antaisi sille anteeksi heidän syntinsä kultaisen vasikan yhteydessä, mutta hän teki sen vapaaehtoisesti. Se on sama meidän kanssa. Jeesuksen Kristuksen, Messias Jesuan kautta, oman hyvän tahtonsa mukaan, armonsa kirkkauden ylistykseksi, tämän armon hän on lahjoittanut meille siinä rakastetussa, jossa meillä on lunastus hänen verensä kautta, rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. Tätä armoa hän on antanut meille runsain määrin. Kuudes ominaisuus on osoitus Jumalan kärsivällisyydestä ja kestävyydestä. Hän on pitkämielinen eli hidas vihastumaan. Jesua on loistava esimerkki tästä Jumalan ominaisuudesta. Hän tuli maailmaan suoraan taivaan valtaistuimelta ja eli koko maallisen elämänsä syntisten ihmisten keskellä. Hän kesti kärsimystä ja epäoikeudenmukaisuutta ja tuomittiin jopa kuolemaan, vaikka hän ei sitä ansainnut. Hänellä oli koko ajan tilaisuus julistaa tuomionsa ihmiskunnalle. Mutta hän itse sanoo, minä en ole tullut tuomitsemaan maailmaa, vaan pelastamaan maailman. Johannes 12.47. Tuomio on jätetty Jesuan toisille tulemiselle,
Katso ilmestyskirja 19 ja 15. Seitsemäs ominaisuus sanoo, että Jumala on täynnä rakkautta. Bibel 2000. Hebrean sana on chesed, ja se voidaan kääntää useilla eri tavoilla, mutta se liittyy läheisesti olla armossaan suuri. Svenska folkbibeln. Sanat rakkaus ja armo liittyvät toisiinsa. Joku on verrannut kahta englanninkielistä sanaa, grace ja mercy, seuraavalla tavalla. Armo eli grace tarkoittaa sitä, kun Jumala antaa meille sen, mitä emme ansaitse. Ja armo eli mercy on sitä, kun Jumala ei anna meille sitä, mitä ansaitsemme. Toisin sanoen, me ansaitsemme Jumalan vihan, mutta Jumala antoi meille armahduksen. Emme ansaitse anteeksiantoa, mutta Jumala antoi sen meille ilmaisena lahjana. Armo oli sitä, mitä Israel tarvitsi ennen kaikkea tässä tilaisuudessa. Jumala olisi voinut pyyhkiä pois kansan heidän syntiensä takia, mutta sen sijaan hän antoi heille uuden kopian hänen torastaan. Israelin lapset kokivat, mitä teksti haluaa meille opettaa, että Jumala ei antanut heille vain armoa, vaan että hän on jopa armon ylittävää armoa. Jumala ei ole vain suuri armossa, hän on myös suuri totuudessa, kahdeksas ominaisuus. Sanalla totuus voi olla useita toissijaisia merkityksiä. Se voi esimerkiksi viitata uskon oppiin tai teologiseen totuuteen, mutta näin sanaa ei käytetä tässä raamatukohdassa, toisessa Mooseksen kirjassa 34 ja 6. Tässä on kyse Jumalan uskollisuudesta ja hänen luotettavuudestaan. Teksti puhuu Jumalan liittorakkaudesta ja armosta Israelia kohtaan, ja se todistaa, että Jumala on uskollinen ja että hänen voidaan luottaa lupauksensa täyttämisessä Israelille ja kaikille niille, jotka ovat solmineet henkilökohtaisen suhteen hänen kanssaan. Nyt kun olemme nähneet, että sanoilla totuus ja armo on läheinen yhteys, on ehkä helpompi ymmärtää Johannes 1.14 ja sen merkitys, jossa sanotaan, me katselimme hänen kirkkauttaan, sellaista kirkkautta kuin ainut syntyiselle pojallaan isältä, ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Kun luemme tämän jakeen Toraa ajatellen, ymmärrämme, että Johannes halusi kertoa, että Jeesua, aivan kuten hänen isänsä, tarjoaa ylitsevuotavaa rakkautta ja armoa niille, jolla on henkilökohtainen suhde hänen kanssaan, että hänen voidaan luottaa täysin, että hän täyttää kaikki hänen lupauksensa. Ajatus Jumalan liittorakkaudesta tuo meille uuden askeleen yhdeksänteen ominaisuuteen. Hän on se, joka pysyy armollisena tuhansille. Seuraavat kolme ominaisuutta koskevat anteeksiantoa, ja kolme erilaista hebrealaista sanaa kuvaavat erilaisia syntejä, jotka Jumala antaa anteeksi. Toinen Mooseksen kirja 34 ja 7. Ensimmäinen sana on own, eli rikkomus, ja se viittaa tekoon, jossa tehdään tietentahtoista syntiä. Toinen sana on peesa, joka käsittelee tahallista tai suunniteltua syntiä. Kun taas kolmas sana, chataa, tuo mukanaan ajatuksen virheestä, aivan kuten ammuttaisiin maalin ohi tai tahattomasta synnistä. Kaikki mahdolliset variantit synnistä sisältyvät tähän jakeeseen, joten ei ole mitään, mitä Jumala ei haluaisi antaa anteeksi. Tekstin yhteydessä näemme, että Jumala antoi anteeksi myös ihmisten epäjumalan palveluksen. Jeesua sanoi, mutta jotta tietäisitte, että ihmisen pojalla on maan päällä valta antaa syntejä anteeksi. Matteus 9 ja 6. 13. ominaisuus on, että hän ei anna minkään synnin jäädä rankaisematta. Eli hän on Jumala, joka puhdistaa.
Millainen puhdistus tämä on? Tämä liittyy synnin seurauksiin. Joillekin voidaan antaa täysin anteeksi ja hän on vapautettu rikoksesta, mutta hän voi silti kärsiä pitkään tämän rikoksen seurauksista. Toinen esimerkki. Jos joku tekee aviorikoksen ja katuu ja saa anteeksi, hän on silloin kokenut runsasta armoa. Mutta silti tämän synnin seurauksena voi olla, että lapsi syntyy avioliiton ulkopuolella. On armoa ja anteeksiantoa, mutta synnin tahrat eivät ehkä ole täysin kadonneet. Tällä tavalla Herra joskus sallii synnin seurausten kohdata lapsia ja lastenlapsia, jopa kolmanteen ja neljänteen sukupolven saakka. Toinen Mooseksen kirja 34.7. Etsimällä Messiaan 13 ominaisuutta, löydämme läheisen suhteen hänen ja Jumalan välillä. Se ei ole niin, että Jeesua vain yrittäisi jäljitellä isänsä. Se on paljon enemmän kuin sitä. Sellainen kuin Herra on, sellainen on myös Messias. Jeesua on ne 13 ominaisuutta ruumillisessa muodossa. Jos Jeesua asuu meissä, niin näemme myös monia näistä ominaisuuksista elämässämme. Mikä viittaa uuteen luomukseen? Se on ihminen, joka muistuttaa Messiasta. Henkilö, jonka elämällä on ominaista olla armollinen toisia kohtaan. Joka on halukas antamaan anteeksi ja johon voidaan luottaa, mitä tulee lupauksiin ja muihinkin asioihin. Jos näemme nämä 13 ominaisuutta tällä tavalla, niin tämä kohta tulee merkitsemään meille enemmän kuin vain olla lohdutuksena, kun tarvitsemme anteeksiantoa. Sen sijaan niistä tulee kuva siitä, millainen Jumala on, millainen Messias on ja millaisia hänen seuraajiensa tulee olla.